kukaan häiritsee päiväunia, niin... Herra kapteeni! Joo, hyvin on mennyt leiri. Joo, kyllä. Ja kyllä me jotain pientä voidaan järjestää, niin pojat tulee sitten ruodusta takaisin Suomeen. Näin tehdään. Selvä homma. Loppu! Jaha. Vähän tässä pikku tätä niin. No ei oo ku helmi jäljellä. Mistä nää pojat ruotuu? Minun vanhat luutat isimmät näkevät. Täällä sitä vaan laiskotella auringossa, kun muu komppania on TH1:llä kylmissään rakentamassa tähystysasemia. Ei jumalauta jätkät. Komppanian päällikkö soitti ja oli vihainen ja käski pitää niin pikku sulkeisjärjestysharjoituksen. Te riviin järjestöön! Mars, mars! Rivi, ei jono, rivi, monta meistä rinnakkain yhtään peräkkäin. Kokkonen jumalauta riviin kanssa mukaan. Ei sitä niin pitkä aikaa, kun sinä olet on palveluksessa. Ojennetaan niin kuin ulkona kuuluu. Ojennetaan, käsi ylös. Vanhala, sehän törtteilet siellä. Vasen käsi ylös, oikea on tiukasti tuossa housun saumassa kiinni. Ja katse tuonne kulmamieheen. Ojennus oli käsketty, käsi pysyi ylhäällä. Katsotaan, pei! Lepo! No niin, sitten vähän testataan, että onko ne taidot vielä tal... Kokkonen perkele. Lähdepä leikkauttamaan toi letti nyt saman tien. Aikaa 15 minuuttia. Mars, mars! Kyllä, herra luntatti! No niin. Seto! Lepo! Seto! Käännös oikeaan, pei! Sitten vähän testataan, että miten he tahtimarssi sujuu. Kaato vasempaan, tahdissa. Riviin! Ei mihinkään pari riviin! Ojentautuu! Vanhalla nyt toimii! Katseet sinne kulmamieheen! Vanhalla! Oitteko te tyhmä vai ettekö te vaan ymmärrä? Ja imetään sen ymmyn perseeseen! Automaattinen ojentautuu sen kulmamies, ettei te nävästy kelle alas. Lepo! Seto! Käännös vasempaan. Korjaa, käännös oikeaan. Pein! Tahdissa. Mars! Vasteen 2, 3. 1, 2, 3. Vasteen 2, 3. Vasteen 1, vasteen 2, 3. Osasto! Seis! Painu! Mitä? Painu. Mitä? Ei pyöritä siellä kärkimies! Noniin. Katse teepäin! Taataanissa. Mars! Noustaa se taulutaan sitä ylös.
Vasen, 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 2-3. Vasen jalka tallaa maapallon pintaa. Nyt, ei nyt vaan nyt! Niin, osasto! Riviin, järjestö! Vars, vars, vars! Lippu, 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 lippu! Jatkamaan harjoitusta maapuolustustyötä. Harjoitus on päättynyt, jatkakaa.